Mä teen tänään editoimattoman videon, koska mun iskä on tietokone, olisi vaikea. Niin se jää siis töihin, sen töihin, kun se menee kattoo matsia. Siksi ei voi tulla sitä kotiin. Ja mä nyt ajattelin, että osaisiko tehdä, koska mä en oo ikinä ennen tehnyt tällaista. Ja jotkut tästä on kysynyt ehkä useammankin kerran kuin yhden kerran, että mikä kamera mulla on, miltä mä kuvaan. Canon EOS 60D. Ei se näyttää missään, no mut silti tuossa näkyy. Canon EOS 60D ja tässä on käytävä näyttö. Jos haluatte nähdä itsenne, niin siellä. Tästä on tosi hyvä kamera. Ja tää on siis mun iskä, mutta mä käytän tätä silleen, että mä saan kuvaa täällä videoita. Ja niin mulla on nyt mekko päällä, koska mä vaan tunsin oloni sellaiseksi mekkoisaksi. Ja tää, missä se on tää, se on roska, kun pyyhin tuon peilini. Että voin kuvata tämän, kun sulta oli ihan sikalikainen toi peili. Ja tästä tulee, mä en tiedä yhtään kuin pitkä tästä tulee. Tää tulee perjantaina. Joten hyvää joulukuun 12 päivää. Ja me tehtiin tällainen, tai no me saatiin tällainen siisti ikkuna. Tällainen, ja sitten on niinku maalattu liikuttelutauluksi. Ja mä pistin siihen tosiaan söpöt jutut. Ja arvatkaa mitä mä kävin ostaa. Mä kävin ostaa sellaisen, missä se on se kynä? Nyt mä oon tietenkin jo hävittänyt sen. Missä se on? Voi kakka, oikeesti mä oon hävittänyt sen. No. Anyways. Se on siis silleen, että sillä pystyy kirjoittaa peiliin ja ikkunoihin ja liitutauluun. Se on niinku sellainen tussi. Vitsi, mä en löydä sitä. Kakkaa. Onkohan mä? No en mä tiedä. Mä etin sen kohta. Mut siis silti. Niin se on silleen, että sillä pystyy niinku laittaa vaikka piirtää tonne jonkun lumihiutaleen. Victoria's Secret. Massaa. Toi Secret Charm. Ja kattokaa miten söpöt nää on. Nää on ihanat. Siis mulle täällä kynttilöity tää valmassa. Koska. Voi ei, tää meni taas sen keltaiseksi. Mä oon niin happy kun mulla on tällaiset valot. Mulla ei tarvitsisi olla periaatteessa mitään studiovaloita tässä. Koska lightboxeja tai sellaisia. Koska tää on niin hyvä. Eikä tää tuu sellaisen aaltoin tähän näin. Niin tää on hyvä. Ja haluatteko nähdä mun vaatehuoneen? Mä siivosin sen nyt. Kun mä olin silleen room tourissa, että se on tosi sotkunen. Eipä ole enää. Ai niin nää mun pitää työntää tänne, koska mä otin äsken mekon, niin ne jäi vähän. Niin laitetaan vaat päälle. No toi on tossa vielä, koska joulukamat. Ja sit tossa on mun treenireppu ja pyyhä vaan. Ja pyyhkäkorjalla alla. Noita on lähtee jonnekin huitsiin. Tossa on pari pehmälelua. Toi on kai takki. Joo. Ja sit niinku kattokaa miten siististi. Mä oon niinku niin tyytyväinen itteeni. Jos te haluatte jonkun itse tutoriaalin, miten noita taitellaan, niin minä voin kyllä sellaisen tehdä. Ja nyt mä pistän tän tähän jalustaan, niin älkää hätääntykö. Ja sitten minä tarkennan sen vielä. Kuvaa kattoon. Ja käännetään aika valoa vasten. Mä teen aina näin. Otan sormet tänne kaukaa. Sitten tarkennan sen sormiin. Meen itse siihen. Niin ja sit mun piti... Voi ei. Noin. Ja sit mun piti kans sanoa sitä,
Mulla on tullut sellaista negatiivista kommenttia ihan sikan. Silleen, että huono video, poista ja unohtu dislike ja todella viipiä ja todella kakkaa. Niin, jos olet sitä mieltä, voit mennä pois ja kirjoitat sellaisen kommentin, niin voin sanoa, että varmasti blokkaan sinut. Etkä pääse katsomaan siis minun videoitani enää. Tai tykkäämään, et tykkäämään, kommentoimaan mitään minun videoihini liittyvää et pääse tekemään, koska blokkaan sinut, jos teet sen. Koska kritiikkiä saa antaa, sellaista rakentavaa kritiikkiä. Mut ei sellaista niinku lyttäävää sellaista, että niinku unohdu dislike. Ja jos sä painat sen dislikein, siitä ei tarvii kirjoittaa kommentteja, koska mä näen, että sinne on tullut joku peukku alas. Mä näen ja arvaankin varmaan, kuka se on. Jos tiedät, että se olet sinä, niin voit häipyä minun videoissani, jos et pidä niistä. Ja mulle tulee joka video on dislike, niin musta ei tunnu todellakaan kivalta. Niin jos olet sen verran mukava ja menet pois sitten, koska mä en jaksa katsoa sellaisia kommentteja. Mulle tulee tosi paljon hommaa siitä, mun pitää lataa kaikki videot, kaikki joulukalenterit, muokkaa kaikki joulukalenterit, poistaa ne kommentit, blokkaa teidät. Jos et halua blokkatuksi, mene pois. Niin sitä asiaa mulla oli, että jos sulla on oikeesti jotain todella negatiivista, niinku hajoittavaa, sellaista, niinku, mikä ei, missä ei ole mitään hyvää, sä voit antaa sellaisen kommentin, että tää oli ehkä vähän tylsä video, mut nää muut on kyllä ollut ihan hauskoja, tai siis vähän tylsä video silleen, vähän tylsä video. Mut sit jos sä sanoit silleen, että aivan piip video ja aivan kakkaa koko homma ja niin sit sä voit häipyä, koska mä en halua kuulla sellaisia kommentteja mun kanavalle. Ja mä tiedän, minä olen itse päättänyt alkaa blogaamaan. No en mä nyt kasti blogaa, mut siis silti tehdä YouTube-videot. Mä tiedän, että kaikki saa kritiikkiä, mut kaikki sanotaan, joten mäkin sanoin, että älkää tulko mun videoihin valittamaan. Jos teillä on jotain valittaa, niin keskustelkaa kavereittenne kanssa minun kanavasta ja siitä, miten se paljon se ärryttää teitä. Ja niin, mulla on kuitenkin niinku 100 tilaajaa ja mä uskon, että ainakin 50% on sellaisia, mitkä tykkää oikeasti mun kanavasta ja tykkää mun videoista, joten teille, ketkä vihaatte mua, niin menkää pois, koska miksi turhaa katsoa mun videoita, jos te tunnette siitä niinku kauheat vihaa tai katelusivut. En mä tiedä, miten te tunnette siitä, mut menkää pois. Tää video on kestänyt niinku 8 minuuttia ja mä oon vaan hekättänyt tässä, mut ihan sama. Ja tästä tulee vähän pidempi tällainen. Tää on joulukalenteripätkä, koska mä selitän jutut niin monimutkaisesti, mut enpä sun enää muokata ja leikata pois. Tässä on mun kaikki joulutoiveet ja mä luen nää vielä. Ja sitten mä lopetan tän. Niin mä toivon siis Pointless Bookia, niin kuin Pointless Blogilta, eli Alfie Daysilta. Ja sitten Girl Online siihen kaveriksi. Ja se on niin kuin Suellalta. Ja Work This Journal, niin kuin, et kaksi sellaista. Sitten on läppäri. Ja sitten tuossa läppärissä kysyttiin, niin ei se ei ole mun, vaan se on mun itkän työkone. Ja sitten on Starbucks-lähekortti. Rannettu, että mulla on jo ja mun pitäisi varmaan poistaa ne tästä tai silleen pyyhkiä. Zara, Monki tai Kuufus lahjakortti. Ruotsin reissu, Paper Towns by John. Ei, mä en oo kirjoittanut sitä. No se sama, ei John Green, niin sama tekijä, mikä teki sen Fault in Our Stars. Sitten hajuvesiä, mulla käytetään 2 kertaa hajuvesiä. Oreoita, Candy Canesia ja Not Your Mom's tuote, eli ne on sellaisia hiustuotteita. Sitten tuoksukynttilöitä ja sitten Marimekko ja Hollister juttui, koska no niin, ihan niin, ja ne liit mä toivon kummitareilta. Sitten GoPro on niin, jos mä saan sen, niin lupaan teille kuvata 1 110 000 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
jotain niin ihanaa. Sitten Fish Eyes Langankalinssi, jos te katsotte Pinku Pinskuu tai Stina Wakamilla, niin niillä on ainakin sellainen. Niin sellaisen mä toivon, koska mä haluan sellaisen laajakuvan, kun tässä ei ole sellaista objektiiviä. Sitten mikä seuraa? Matka. So Eternal tuoksu. Mä en osaa sanoa sitä silleen kunnolla, mutta se on niin hyvää se tuoksu. Mulla on ollut se ennenkin, mutta se on aika lopus. Mä oon kestänyt 10 minuuttia, mutta toivottavasti se kestätte nyt tän. Sitten Jaa ja sit huutomerkki. Se on kans hyväsi ja se on Mjön Borgilta. Sitten Puma Create ja se on mulla täällä. Tää on tosi vähissä. Tää on niin ihana tää tuoksu, nyt mä tiputin sen mun lattialoon. Tätä on enää näin vähän. Tätä on niinku tonne asti. Niin sellaisen mä toivon uuden. Ja sitten on lahjakortteja, söpöjä sisustusjuttuja, The Body Shop juttuja, vipareita, One Direction, se Four, se levy, albumi, se. Ja olen siis Directioner. Ja sitten vaatteita, siinä on ne mun koot. No niin, tuli tää toinen kerta hajuvesiä. Hiusten vaalennusainetta. Ja jos te olette huomannut, niin mä oon vaalentanut mun hiukset. Koska alkoi tulla sellaiseksi hirveeksi. Ja tää niinku, nyt tää, no tässä valaistuksesta on taas tämän näköinen. Mut siis se näytti, että mulla olisi ihan hirveesti jotain juurikasvua. Vaikka mulla on ihan niinku luonnollisen väriset hiukset. Sitten, ja yllätyksiä. Siinä on mun kaikki joululahjatoiveet ja toivottavasti tykkäsitte tästä muokkaamattomasta videosta. Sanokaa, jos te haluatte tosi lisää. Mä toivon, että ette halua lisää, koska tän onhan näitä silleen helppo ladata ja muokata ja silleen ei tarvi edes muokata. Mut siis jaksatteko sitä kattoo tälle, että mä vaan löpisen teille. Ja haluatteko te jossain välissä niinku live-videoita? Tässä on siis live-lähetyksiä teille. Kommentoikaa alas tai Instagramiin tai jonnekin. Mut nähdään huomenna. Moikka!